kaikista on tällä hetkellä aivan ensimmäistä kertaa meidän keikalla. Käsi ylös! Aika moni. Hauska nähdä, hauska tutustua. Todellakin. Ja teille kaikille, jotka olette tavallaan vastikään meidät löytänyt, niin seuraavaksi tulee sivistävä 8-minuuttinen, nimittäin paljon ollaan saatu kyselyitä ja toiveita, että minkä helvetin takia niitä vanhoja biisejä ei soiteta. Nyt soitetaan! Jos sitä on vielä hyppäneet tarpeeksi, niin sitä saatte lisää ja paljon. Nyt vaaditaan kuntoon! Ootteks te messissä? Oh,
Stop!